No niin, ja tervepä terve! Arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla ja tänään lähdetään liikkeelle. Ensimmäistä Overwatch-hahmon esittelyvideosta, tai miksi tätä nyt haluakaan kutsua. Ja mä mietiskelen pitkään, että minkälaista konseptia mä näitä videoita teen. Ja mä en vieläkään ole ihan varma, mutta ensimmäiseen videoon kokeillaan jälkikommentaryä. Ja tää on itselle tosi uusi juttu, eli mä en suoraan sanottua, mä en tiedä onko mä aikaisemmin tehnyt jälkikommentaarivideota ollenkaan, mutta katsotaan miten tää onnistuu. Ja kuten ruudusta näkyy, niin ensimmäisenä hahmona meillä on esittelyssä kukapa muukaan kuin kaikista kääpiöistä kaikkein kovin, eli Torbjörn, engineerihahmo tässä pelissä. Ja joo, mä en tiedä, teenkö mä tätä minkälaisessa järkevässä järjestyksessä. Mä varmaan teen sellaisessa järjestyksessä tai sellaisista hahmoista ensin, jotka mä itse koen itselle tällä hetkellä eniten tutuista, jolla mä ehkä osaan jopa vähän pelata paremmin kuin muilla hahmoilla. Joten Torbjörn on ehkä sellainen niin kakkossuosikki tai jopa ykkössuosikki tällä hetkellä. Niin sen takia se valkkautui tähän ensimmäiseksi hahmoksi. Mutta mennään saman tien asiaan ja mennään saman tien gameplayhin. Ja mulla on tässä pari klippiä tai pari peliä, ei ihan kokonaan, mutta melkein. Jossa näette vähän, että miten kyseinen herra pelautuu. Eli Torbjörnillähän tosiaan ykkösaseena on Rivet Gun-niminen pyssy, joka on varsin tehokas. Alkuun kun mä testailin tätä ihan niinku pelin alussa, niin mä en hirveesti tykännyt sitä. Mun mielestä se tuntui vähän oudolta ampua. Musta tuntuu, että mä en osunut mihinkään. En mä oikein tykännyt. Mutta mitä enemmän mä käytän tätä asetta, sitä enemmän mä rakastan tätä asetta. Tää on todella tappava. Eli sillä on tosiaan kaksi moodia. Ykkösmoodi on tollanen niinkun, miksikä tätä nyt sanois. Toiseksi aika hitaalla tahdilla menevä. En mä tiedä, onko nyt niinkun, no tolla kerta laukaus pistooli, niistä voisi varmaan sanoa. Eli tosiaan, jos pikkasen statseja halutaan heitellä, niin tosiaan 18 ammusta lippaassa. Kaksi kierrosta, niin sanotusti, eli kaksi laukausta sekunnissa. Ja 70 damakea tekee yksi osuma, joka on ihan kiva määrä, tosiaan headshotteja pystyy kanssa ammuskelemaan. Ja tosiaan kakkos fire-moodina on tollainen periaatteessa vähän niinku haulikkomainen. Eli sieltä tulee sellaisia pellettejä, jotka tekee, mä en tiedä, täällä sivulla lukee 6-15 damakea per pelletti, mä en tiedä millä logiikalla se tavallaan se damake määrä sitten vaihtuu. Mut siitä voi laskea, että siinä on 10 pellettiä yhdessä laukauksessa. Eli kuulaa sen, että on varmaan se suomenkielinen sana. Niin 150 damakia on maksimi, mitä pystyy yhdellä shotgunin laukauksella tekemään. Eli erittäin kovaa damakia. Ja kykyinä on, siis Torbjörn on tosi mielenkiintoinen hahmo siitä, että sillä on monia eri niinkun pelityyliä, pelitapoja, se on todella monipuolinen hahmo. Mutta turretti on ehdottomasti sen se ykköskaveri. Eli sit kun tässä näette, mä en tiedä miten mä saan synkattua nää, että mitä pelikuvaa mä näytän, kun mä puhun tän tosiaan jälkikommentoita, mä et yritän ekaa kertaa laittaa. Niin tällä hetkellä se itse taitaa olla kyllä maassa, eli siinä näkyy, laitetaan turretti maahan. Ja tosiaan sitä hammerilla kun hakkaa 6 kertaa, niin se upgradeautuu level 2, jolloin se siinä on enemmän, se kestää enemmän iskua ja se tekee enemmän lämää. Eli sanotaanko, että lähes aina sun kannattaa, jos sun on tietysti joku tiukka taistelu päällä, niin sä voit vaan heittää sen ykköstason maahan ja ruveta ite räiskimään. Et jos sulla on vähänkään enempää aikaa, niin se kannattaa ehdottomasti upgradea tasoon 2, se on niin paljon parempi. Ja tosiaan se turretti on periaatteessa vähän niinku kakkosmies Torbjörnillä kun pelaa, eli se saa, voisin veikata, että vähintään aina saman verran tappoja kuin sinä itse, kun kääpiöllä siellä juoksentajat pitkin taistelukenttää. Ja mitäs muuta sitten siitä sanois? Ei sitä varmaan muuta. Siellä on tosiaan toi hammeri on, jolla sitten käytetään tohon upgradeaukseen. Mä itse asiassa tiedän, että sitä vissiin pystyy käyttää aseena myös. Mä en oo itse asiassa koskaan sitä kokeillut. Mutta se itse asiassa joo, katsotaan, se tekee 75 damakea, eli itse asiassa aika hyvää lämää. Joo. Aina oppii hahmoista uutta. Aika paljon on pelannut, mutta ei oo tullut kertaakaan
tapahtua. Siitä voi laittaa kommenttia tulemaan, että miten, onko sitä järkevää käyttää missään tilanteessa. Mutta tota, sitä tosiaan lähinnä, tai no ite pelkästään käyttää upgradeaamaan tota turrettia. Ja tota, tässä rupeaa tää gameplay-pätkä pikkuhiljaa loppumaan. Armor packeista voidaan varmaan sen verran vielä sanoa. Että tota, tosiaan, kuten olette tässä gameplayn aikana varmaan nähnyt, niin siellä näkyy sieltä kaiken nähtäisikö me tässä. Kyllä, siellä näkyy nuolia esim. Tuolla ylhäällä vasemmalla. Mä en tiedä kuinka hyvin me saadaan synkättää, mutta ei se mitään. Eli aina kun joku hahmo kuolee, on sitten oma tai ei, niin se tulee tollain scrappi. Ja sinne nähtiin, heittiin armor packi, se on siinä maassa, kaveri meni poimimaan sen. Niin tota, aina kun joku kuolee, niin se, siitä jäi jäljelleen scrappiä. Ja sitten scrappiä keräämällä sä pystyt tekemään armori packeja. Jotka siis, yksi scrappikasa on 25, ja sä tarvit 50 armor packin tekemiseen, joka taas antaa 75 armoria. Ja tota, niitä kannattaa keräillä, mä kerään ite välillä vähän ehkä tyhmän rohkeastikin, mutta tota, se on hyvä apu tiimikavereille, varsinkin jotka on vähän heikompia. Yleensä mä ite kyllä on vähän törkeä siinä mielessä, että mä lähinnä annan sitä vaan itelleni, jos sattuu olemaan tiukka paikka, mutta kyllä jos on varsinkin paljon scrappia, niin tulee ottomasti heiteltyä myös tiimikavereille. Siinä loppuu varmaan se gameplay-pätkä, joten hypätään seuraavaan. Joo, eiköhän tää oo oikea. Mutta se on tavallaan sellainen vähän niinku supporttipuoli tällä hahmolla, koska tämähän on defense tosiaan hahmo tai klassi periaatteessa, mutta tota, Tää on monipuolinen hahmo ehdottomasti. Ja tota, mitäkään muuta. Siis mä oon itse henkilökohtaisesti tykännyt tästä tosi paljon, kuten tästä nähdään, niin se on, tää ase on tosi tehokas. Sillä pystyy, kun sä opit pikkasen tähtäämään tuolla ykkös fire moodilla, niin sillä pystyy ampumaan aika kauas aika tarkasti. Ja tota, varsinkin kun mä itse tykkään, mä en välttämättä varsinaisesti suojele tota mun turrettia, se on vähän maku kysymys, että millä tavalla haluaa Torbjörniä pelata, mutta mä kumminkin haluan tietyllä tavalla pelata aika lähellä sitä turrettia. Ihan sitä varten, että jos siihen tehtää vähän lämää, niin mä voin käydä pikkasen korjaamassa, niin tosiaan sillä hammerilla pystyy sitä sitten korjailemaan. Plus, se turretti on vähän sellainen, että se herättää sitä huomiota kovin paljon. Ja tota, sä pystyt tavallaan sua ei välttämättä ruveta sitten heti ampumaan itse, pystyt siinä tekemään sitten vieressä aika hyvää lämää. Et se on vähän niinku tietyllä tavalla myös distraction, vaikka se tekee varsin hyvää lämää kyllä myös. Mutta tota, siinähän Farahi ampuu kovasti sieltä raketteja. Farahi on yksi ehkä niinku pahimmista haamoista, mitä vastaan itellä tulee pelattua. Ja tota, mä otan, että no niin, nyt voidaan päästä puhumaan ultista, niin siitä lähti Molten Core ulti käyttöön, joka on varsin mukava. Mukava ulti. Eli se tosiaan, mitä se tekee, niin se upgradeaa ton sun turretin. Eli jos sulla on kakkostason turretti, niin se upgradeaa sen kolmostasolle. Se on ainoa tapa, millä ton turretin saa kolmostasolle. Ja silloin turretti saa tosi paljon lisää helttiä. Ja se rupeaa ampumaan raketteja, jotka tekee taas tosi paljon enemmän damagea. Eli siitä tulee erittäin tappava. Ja kuten näitte tossa äsken, niin mitä se tekee myös, niin se upgradeaa myös tätä kääpiötä. Eli paljon lisää helttiä, vai armoria kumpaan se olikaan. Kumminkin kestät enemmän lämää, plus sun ase ampuu paljon nopeammalla vauhilla. Eli se on sellainen moodi, että mä lähen vaan päälle, kuten tossa äsken varmasti näittekin. Eli sä kestät tämää sen verran, sulla on melkein niinku saman verran heltti, kestät lämää, mitä niinku tankitkin. Ja koska se sun, esim. Vaikka se sun haulikko moodi tossa sun aseessa, niin sä saat kaadettua kyllä vastustajan tankin todella nopeasti. Ja se on kyllä sellainen, että sen kun heität oikeeseen vastustajakasaan, lähet hyökkäämään, niin sä pystyt siitä kaatamaan 3-4 tyyppiä ihan samanteen. Eli se on tosi voimakas. Ja katsi, mä yleensä itse säästän sen, no vastustajan puskuja varten totta kai. Mutta myös jos tulee vähän sellainen semipusku ja sun vaikka turretti ottaa paljon damagea, niin silloin mä yleensä saatan heittää varmuuden vuoksi sen päälle. Ja tietysti ihan tilanne on, että sulla on se turretti hyvässä paikassa kakkostasolla. Ja ite oot myös mukana menossa, mutta periaatteessa vaikka sä oot kuollut ja sulla on turretti pystyssä, niin sä voit heittää Molten Coren päälle ja se turretti siellä sitten tekee sitä damagea. Tai vaihtoehtoisesti joskus mä käytän vaan silleen, että mulla ei ole edes turrettia pystyssä, eli on tiukka tilanne. Ja mä ite sitten lähden tekemään sitä damagea. Että tota, se onnistuu monella tavalla. Mutta tota, ite tai siis niinku optimaalinen tilanne on tietysti, että sulla on molemmat käytössä täysillä.
Mutta tota, joo. En mä tiedä, olisi siinä varmaan aika hyvin käyty tää hahmo ja rupee tääkin gameplay-pätkä tässä loppumaan. Mutta tota, joo, itse tosiaan tykkään tosi paljon pelata tällä hahmolla. Tää on erittäin, erittäin hyvä. Ja tietyissä mapeissa tää, mikä tässä King's Row tässä näkyy, tää on ehkä oma bravuuri. Mutta siis tärkeetä on tietää hyviä paikkoja laittaa turretti. Sellaisia paikkoja, mistä sitä ei pysty esimerkiksi sniperit tai farahit tuhoamaan hirveän pitkältä matkalta. Se on tietysti tärkeää. Ja sellaisia niin kuin hyviä lukotuspaikkoja, mistä tietää, että porukkaa tulee, niin sinne sitä turrettia kannattaa jättää. Sitä yleensä oppii aika hyvin ajan kanssa, kun itse pelaa, että missä on parhaat paikat. Muita pelaajia katsomalla oppii, missä on parhaat paikat. Että tota, se on tärkeä osa tätä hahmoa. Mutta tota, joo, siinä oli se gameplay-pätkä. Olisiko tässä vielä mitään ihmeellistä höpöteltävää? Kautan tästä, että tuon mun play of the game vielä. Kyllä. Niin. Joo, mutta siis tosiaan Farahi, mitä mä itse tavallaan omista peleistäni niin sanon niin pahimmaksi vastustajaksi, niin Farahi varmasti, Traceri on paha, Genji saattaa olla paha, Junkratti, se niitä palleroitaan, kun sieltä raket tai aseestaan oksentelee, niin ne tekee kyllä hyvää lämää ja se saattaa olla kyllä joskus paha. Paha, mutta ne on varmaan ehkä, jotka itselle tulee ensimmäisenä mieleen, mutta tota, joo, ei siinä varmaan hirveästi kummempia enää tässä vaiheessa. Eli tota, siinä oli Torbjörn, engineeri Kääpiö, Overwatchin maailmasta ensimmäisessä hahmoesittelyssä. Ja pistäkää ihmeessä kommenttia tulemaan, että mitä tykkäsitte tällaisesta videosta. Mitä tykkäsitte tästä konseptista? Mä todennäköisesti saatan tehdä sitten myös ihan sellaisia, että pelaan samalla. Ja tota, höpöttelen samalla kun pelaan. Että tota, se on ehkä itselle sellainen tutumpi konsepti. Mutta tällainen testaus tällä kertaa. Ja näitä koitan tehdä tässä matkan varrella. Katsotaan, miten innostutaan, minkä se vastaanotan saa. Mutta ei varmaan muuta. Oikein paljon kiitoksia kaikille seurasta. Minä olen Tikru2. Tässä oli tosiaan Torbjörnin esittely, hahmoesittely, miksi tätä nyt haluakaan tosiaan kutsua. Mutta tota, näitä varmaan tulee sitten jatkossa eteenpäin. Katsotaan millaisella tahdilla. Mutta oikein loistavat jatkot kaikille. Ja me nähdään seuraavien videon parissa. Se on meikäläisen puolesta. Morjens!